Nyt tulee tää ahvenen nylkyvideo, mitä on monella laiturilla kyselty, että mitä teet kun tulee iso tai pieni ahven. Ja kun kamala harvoin se menee niin, että tulee vaan körmyniskuja. Ja jos heittää ne pienet pois, nämä, niin menee hirveästi kalahukkaan. Eli se ensin on sanomalehteä. No meillä on tämmönen, mikäli Tupperware veitsen perkaus. Ei perkaus, vaan veitsen terotusjuttu. Näin. Tää kannattaa olla, koska tylsä veitsi on hankala. Noin. Sitten mulla on sanomalehteä, suolaa, foliota, 2 pussia, toiseen roskat ja toiseen sitten ne siistit kalat, kaikki ne päivinet. Näin. Tainnuta verestä ja perkaa on se vanha sääntö. Nyt on pieni ahven tässä. Ja näin ei pidä tehdä, että älä tainnuta puukolla, koska se käy kuitenkin sit käteen ja on käsi halki. Mutta älkää tehkö niin kuin mä sanon, tainnuta. Näin. Sen jälkeen mä verestän sen täältä kaulan alta. Näin. Jotta kalasta valuu veri pois. Sitten mä käännän sen eväkäteenpäin. Otan tän vatsaevään täältä pois, mikä lienee rasvaevää. Näin, se on pois. Sitten mä käännän kalan uudestaan niin, että vatsa kämmeneen päin ja kalan naama itseenpäin. Ja vedän koko tämän selkäevään täältä pyrstöstä alkaen pois. Ihan tänne päähän asti, koska tossa jää semmonen herkullinen lihakohta helposti. Menee hukkaan. Sitten mä laitan tän alustaa vasten. Teen pienet viilot tänne niskaan. Näin. Käännän kalan toisinpäin. Pieni viilto niskaan. Näin. Ja sitten mä vedän tän takin pois. Ihan niin kuin takin ottais päältä. Se lähtee tosi hienosti. Näin. Ja vedän sitä takkia. Se lähtee tosi kauniisti. Nyt vasta mä katkaisen kalan niskan. Noin. Jonka jälkeen täältä tulee kauniisti koko kalan suolet, takki. Näin on kaunis file. Nyt tähän vähän suolaa tuonne folioon. Siinä on isoja tai pieniä kaloja. Valmista ahventa.